Artistinimeä tuossa aikaisemminkin, mutta se on nyt niinku vakiintunut, että ei sitä enää kannata tosta käydä muuttamaan. Siihen mä, se on ihan jepa. Joo. Mulle konemusiikki on vierasta, mitä nyt parikymppisenä tuli muutaman kerran reiveissä käyttää silloisen miesystävän matkassa mukana. Että ne on sieltä historiasta kokemuksia, mutta että sen jälkeen ne on hirveästi digannut. Mä kuuntelin tota sun tekemää tuotantoa ja semmonen biisi nousi sieltä kuin We Are One, niin se teki kyllä mulla vaikutuksen. No. Haluatko sä kertoa siitä biisistä jotain? Joo, no se biisi nousi, tai sen biisin tekeminen nostettiin itsellä ainakin tunteet pintaan silleen, että monta kertaa oli silleen, että saattoi valua pari kyyneltäkin, kun soitti niitä meloideja. Se oli vaan silleen, että se tuli vaan niin sydämestä suoraan silleen, että sitten se kaikki vaan natsas ja äänet löytyi sitten loppujen lopulta kaikki, mitä siihen tarvitaan. Itsekin olisi tosi tyytyväinen siihen kappaleeseen. Se nyt tulee olemaan tuossa heti ensimmäiseen tuossa keikkasetissä. Joo. Oletko sä kauan tehnyt musiikkia? Suurin piirtein noin 10 vuotta. Kukaan minua ei koskaan opettanut, kaikki minä olen ihan niitä oppinut. Tarvitsitä kenenkään opettaa? No ei sinänsä, että jos ei kukaan opeta, niin sit sulle ainakin tulee se omalaatuinen tyyli. Sitten jos meet silleen, että sua opetetaan, niin sit sä meet niitten kaavojen mukaan, mitä sä oot oppinut ja näin poispäin. Että jokaisessa reitissä on omat hyvät ja huonot puolensa. Mutta onko välttämättä huonoja puolia siinä, että tekee omalla tavalla sitä, mistä itse nauttii eniten? No. Ei siihen oikeastaan ole sinänsä mitään. Se voi ajatella niin monen eri tavalla sen asian, että itse minä olen ainakin tykännyt tehdä musiikkia ja tulen jatkossa tekemäänkin. Että se on niin kuin mun intohimo, että minä ilman sitä pystyn elämään. Että